Kun sitten detaljitasolla katsotaan, mitä siellä budjettiriihessä verotuksesta sanottiin, niin ansiotuloverotukseen ei tosiaan ole tulossa suuria muutoksia. Eli indeksitarkistus tehdään, jotta kenenkään verotus ei yleisen hinta- tai ansiotason nousun myötä kiristy, mutta juuri muuta siellä ei sitten ole. Veropohjien tiivistämistä jatketaan aikaisemmin päätetyllä tavalla, eli tuo asuntolainojen koron verovähennysoikeus pienenee 15%:sta 10% ensi vuodelle. Ja sittenhän tosiaan vuodelle 2023 asuntolainojen korkojen verovähennysoikeus jää sitten verohistoriaan.